Harvemmin ajatellaan sitä, että Karjalan palautus on Suomessa ja Venäjällä luonteeltaan kahden tason peliä tai toimintaa. Kummankin tason toimijoiden merkitys sanelee pitkälti sen, onko palautuksen käsittely luonteeltaan demokraattista vai ei. Poliittiset päättäjät molemmissa maissa muodostavat ykköstason. He käyvät asiaan liittyvät neuvottelut ja tekevät viralliset päätökset. Syntyy helposti sellainen kuva, että kyseessä on vain ykköstason toimijoiden päätöksistä ja vaikutuksesta. Kansalaisjärjestöt ovat Win-Win palautuksen kakkostaso. Suomen hallitusohjelmassa korostetaan niiden merkitystä. Kansalaisdemokratia edellyttää, että jokaisella kansalaisella ja kansalaisjärjestöllä on halutessaan mahdollisuus vaikuttaa ykköstason päättäjiin ja päätöksiin. Kakkostaso on siten kuviteltua paljon tärkeämpi toimija. Amerikkalainen sosiaaliantropologi Margaret Mead on sanonut, älä koskaan epäile, etteikö pieni ryhmä asiaan vihkeytyneitä kansalaisia voisi muuttaa maailmaa. Todellakin, se on ainoa asia, mikä koskaan on sitä muuttanut. Kahden tason pelin merkitystä Suomessa kuvaa hyvin se, ettei esimerkiksi maan itsenäisyyden tavoittelu lähtenyt valtiojohdosta, vaan kansalaisista, karelianisteista, fennomaaneista ja taiteilijoista. Leninillä ei puolestaan ollut virallista asemaa tai legitimiteettiä hänen käynnistäessään totalitaristisen neuvostovaltion. Angloafrikkalaisten väestön oikeuksien toteuttamisessa Yhdysvalloissa Martin Luther King oli keskeinen henkilö. Hänen ajamansa asia kulminoitui Barack Obaman valitsemiseen Yhdysvaltain presidentiksi. Paavin vallan heikkeneminen ja protestanttisen luterilaisen kirkkokunnan perustaminen 1500-luvulla eivät tapahtuneet paavin tai 5. lateraalikonsiilin toimesta, vaan ne tapahtumat käynnisti uskonpuhdistaja Martti Luther. Karjalan palautusta ei nostanut 1990-luvun alussa esille Suomen valtiojohto, vaan dosentti Martti Siirala. Suomessa on noin 20% karjalaisuurisia ihmisiä, eli noin 1 miljoona kansalaista. Kuitenkin yli 40%, eli yli 2 miljoonaa kansalaista, tukee palautusta. Karjalan palautuskysymys olisi voinut hävitä joksikin aikaa kokonaan näköpiiristä, jos se olisi jäänyt valtionjohdon asiaksi. Kansalaisten ja kansalaisjärjestöjen merkitystä korostettaessa on tehtävä selvä ero aktiivisen toiminnan, motivoinnin ja päätöksenteon välille. Kakkostaso on usein toiminnan katalyytti jakamalla substanssitietoa ja herättelemällä kansalaisia ja päättäjiä. Suomen perustuslain mukaan rajoista päättää eduskunta. Kansalaiset ja kansalaisjärjestöt eivät käy alueneuvotteluja vieraan valtion kanssa, vaan se on valtiovallan, hallituksen ja presidentin tehtävä. Nämä merkit kuitenkin osoittavat, että kahden tason pelillä voi olla suuri vaikutus momentumin syntymiseen. Karjalan palautus ei tässä vaiheessa ole mainstreamia, siksi palautus odottaa sille kuuluvaa hetkeä. Medialla ja erityisesti sosiaalisella medialla on merkittävä osuus kansalaismielipiteiden, mutta myös poliittisten mielipiteiden muodostamisessa, kanavoimisessa ja levittämisessä. Sen vuoksi mediaan kannattaa olla yhteydessä ja viestiä sille selvästi Karjalan Win-Win palautuksen suuret positiiviset vaikutukset. Venäjällä on hyvin länsimaisen perustuslain mukaiset valtioelimet, mutta niiden valinta tai toiminta ei ole demokratian periaatteiden mukaista. Vallan käyttö Venäjällä määräytyy vallan vertikaalin mukaisesti, josta Mikael Kurvinen on selkeästi kirjoittanut Karjalan Kuvalehdessä numero 9 2012. Tällä hetkellä Venäjän poliittinen johto ei voi vapaasti päättää esimerkiksi aluekysymyksistä, vaan se joutuu ottamaan huomioon oman propagandansa ja opetuksensa tuloksena kehittyneen vahvan isovenäläisyyden, nationalistisen ryhmien vaikutukset sekä oligarkien ja oman klaaninsa vaatimukset. Nämä vaatimukset voivat olla hyvin ristiriitaisia
mitä korruption avulla pyritään voitelemaan toimivaksi. Venäjän korruptio onkin suurempaa kuin koskaan ennen. Venäjällä media on tällä hetkellä valjastettu lähes täysin valtionhallinnon määräysvaltaan, joten sen voidaan odottaa tukevan johdon päätöksiä, mitä ne sitten ovatkin. Poikkeuksen tästä voivat tehdä internet ja Facebookin venäläinen vastinge V-Kontakt, tosin sekin on siirtynyt valtionjohdon määräysvaltaan. Karjalan kysymys on Venäjällekin virallisesti latentti, minkä vuoksi tarvitaan voimakas muutostilanne, tarvitaan momentum. Nyt eletään globaalisti turbulenttisia murrosaikoja, mikä voi muuttaa Karjalan palautuksen nykyisen latentin tilan nopeastikin aktiiviseksi. Tällainen ilmiö tapahtui Neuvostoliiton sortuessa vuonna 1991, jolloin venäläiset poliitikot toimivat momentumin synnytteinä, mutta presidentti Koivisto ei ilmeisesti ymmärtänyt momentumia lainkaan. Venäjällä on säädetty erillinen laki niin sanotusta ulkomaisista agenteista, eli ulkomailta rahoitusta mahdollisesti saavista järjestöistä, mikä rajoittaa vahvasti kansalaisjärjestöjen toimintaa siellä. Kun osallistujia on useita, on win-win tuloksen saavuttaminen haasteellinen tehtävä, koska eri tasojen toiminta voi olla hyvinkin itsekästä. Poliittisen realismin mukainen kansainvälinen järjestelmä on anarkinen, samoin useiden valtioiden. Vaikeneminen ei koskaan tuota win-win pohjaista ratkaisua yhden tai kahden tason peleissä, vaikka lyhyellä tähtäyksellä tilanne voi näyttää positiiviselta. Se on yleensä positiivinen vain toiselle osapuolelle tai jollekin ryhmälle. Nykyinen Karjalan kysymyksen selvittämätön tilanne haittaa Suomea ja Venäjää sekä maiden välisiä suhteita. Keskinäinen luottamus puuttuu. Professori Reijo E. Heinosen mukaan maailma voi pelastua vain omaksumalla globaalieettisen asenteen. Maiden välille tarvitaan aitoa luottamusta. Tämän tason saavuttaminen on vaikeaa ja haasteellista, mutta siihen kannattaa käyttää resursseja. Positiivisesti kehittyvä luottamus ja win-win tulokset voivat tuoda ainutlaatuisia tuloksia sekä Suomen ja Venäjän välillä että globaalilla tasolla. Lue lisää kahden tason pelistä ja Karjalan win-win palautuksesta internetsivulta www.prokarelia.net ja Karjalan Kuvalehdestä. Kiitos kun kuuntelit minua.